Kalevala Koru ja me Duutsonit ollaan haluttu kuulla teidän tarinoita. Tarinoita siitä, ketä te haluaisitte kiittää. Me ollaan nyt Turussa menossa tapaamaan Camillaa, joka haluaa kiittää rakasta ystäväänsä Nikaa. Mun nimi on Camilla. Mä oon 15, kohta 16 ja mä asun Liedossa. Ja Nika on mun paras ystävä, ollut 4 vuotta. Nika on todella lojaali ihminen ja ihan mahtava kuuntelemaan ja kannustamaan ja tekemään sitä, mitä itse haluaa. Se on käynyt läpi niin paljon asioita, että se tietää lähes kaiken, mitä mä käyn läpi, jos mä sanoin, että mulla on joku ongelma. Se vaan on mahtava ihminen kokonaisuudessaan. Viisaita sanoja. Onko valmis? Joo. Mennään tapaamaan Nikaa. Pysy vähän siinä takana muka piilossa. Moro! Moi, mä oon HP, hauska tavata. Moi. Järppi, moi. Moro. No Camillahan se tunnekin. Joo. Mä en tiedä, mitä sanoa tässä välissä, mutta mä halusin ilmoittaa tähän sen takia just, että mä halusin kiittää sua kaikesta, mitä sä oot tehnyt mulle ja mun puolesta. Mä halusin, että sä tiedät, että sä oot mulle tärkeä, vaikka koska mä en osaa sanoa sitä itse. Terje. Mä huomasin. Se korun nimi on Valoisa ja siis se kuvastaa ystävyyden ikuisuutta. Kuvastaa ja sitä pitää olla itsensä paras kaveri. Ja sit mä halusin antaa se sulle, koska sä oot mun paras kaveri. Sä oot paras. Piste. Kun me ei nähdä enää niin usein, mutta silti aina teidän luo voi tulla, jos on huono olla. Ja sä otat aina vastaan ja aina autat ja oot tosi antelias ihminen ja muutenkin. Ja semmonen energinen valopallo ja on onnellinen, että sä oot mun ystävä. Silloin kun me tavattiin, mulla oli aika huono hetki elämässä ja silleen, että ei kiinnostanut enää, eikä mä keksinyt, miten mä pääsisin pois siitä. Mut sen ajan luokkalaiset esitteli mut Nikalle, että me tykättiin samanlaista musiikista ja samasta bändistä. Ja me ollaan oltu siitä asti, kun me tavattiin ekan kerran parhaita ystäviä. Ja sitten korun avulla mä sain mahdollisuuden kertoa siitä, että miten paljon mä ihailen häntä. Mut mä en sanoa sitä tarpeeksi useasti.